Ja mikäs vaivaa? Liikavarpaat. Siis liikaa varpaita. No joo, kyllä. No, näyttäkääpä sitä jalkaa. No, onpas kylläpäs. Oletteko te laskeneet niitä? No eilen oli 87. No se on paljon se. Voisiko sanoa, että liikaa? Sen takia minä täällä olen niitä aivan liikaa. Kyllä, kyllä. Ei nyt hermostuta. Mutta kyllähän ne varmasti vaivaa. Mistään ei saa enää sopivia sukkia edes eläinkaupasta. Oletteko rasvanneet niitä? Pakkohan niitä on rasvata, ei ne muuten mahtuisi kenkiin. Aivan. Vaimokin lähti, kun ei kehtaa tulla uimahalliin enää samaan aikaan. Joo, no olipa pikkumainen ämmä. Luulisi, että tuollaisesta jalasta olisi hyötyä uidessa. No 50 menee 15 sekuntia. Siinähän ei sitten käsiäkään tarvii. No aikani kuluksi ole Rubikin kuutiota pyöritellyt. Ennätys on 19 sekuntia. No sillähän pääsee jo ennätysten kirjaan. Ei ne hyväksy, kun on tehty veden alla. Aivan, aivan. Ja sääntöjään tulee noudattaa. No, onko muita vaivoja? Tarvitsisiko olla? Ei, en minä sitä. Mutta menisi samalla hinnalla. No ei mulla mitään elimellistä ainakaan ole. Pumppu hakkaa ja hydrauliikka pelaa. No se on hyvä se. Siksipä minä en nyt määrää mitään hoitoa. Minäpä kirjoitan tästä teille alennuskupongin Etolaan. Haette uuden uimalakin, kun vanha alkaa vuotamaan. No kiitosta vaan, kiitos. Samalla lapulla saa uudet uikkarit. Räpylöitähän te ette tarvitse. Halo, Onko pahassa paikassa? mä en just nyt pysty vastaamaan puhelimeen. Mutta sinähän vastasit jo. Täh? Että miksi sitten vastasit? Oliko sulla jotain muuta? No ei mulla muuta. Perskuta. Eikö oli kuule se, että koska sinä tulet sen lautasantelin vielä asentelemaan? Alo? Ei sun kannata odottaa. Meet vaan sinne lekuriin. Mä ajattelin katsoa, jos se paranisi vielä itsestään. Mä olisin mennyt paljon aikaisemmin leikkauksiin, jos olisin tiennyt, että kuinka paljon se jeesaa. No mutta mitä jos se jää jäykäksi? Parempi sekin, että sä et saa nukuttua ja se on aina puuduksissa. No mutta mitä Maija siitä sanoo? Sä tarvii olla 3 kuukautta lastasi jo paketissa. Mitä silloin väliä? Nyt sä vaan ähkit ja pyörit ja valvotat sitä. No on sillä korvatulpat. Niin. Ja sulla on kohta veritulpat. Molemmissa lahkeissa. No mitenkäs paranneeko sun putti sen leikkauksen jälkeen? Aika lailla. Reikä kuin reikä. Viimeistään toisella sisään. Älä perhana. No kauan kestää kaikki reijät vetää läpi? No se nyt riippuu vähän paikasta ja kelistä. No mut niinku keskimäärin. No Aulangolla meni eilen 2 tuntia koko varvia. Bunkkerissa käytiin 2 otteeseen. Hiekkaa oli vaan joka paikassa. Älä perhana. Toi kuulostaa tosi lupaavalta. Mä en tällä nykykunnolla pääse kyllä kuin maailmapojasta tai sivusta katsojaksi. Kyllä tuo leikkaus tuossa varmaan uutta sutinaa. Mitenkäs onko sillä leikkauksella mitään haittavaikutuksia? No kaikki karvat pitää ajaa pois ja se sänki sitten kutittaa siellä pitkissä 2 viikkoa. Mut that's it. No ei toi mua haittaa. Mä oon tottunut karheikkaan. Sinne mun putti tuppaa mennä. Meidän isä juo paljon enemmän viinaa kuin teidän isä. Ville, ei saa puhua tuollaisia. Meidän isä toi Saksasta meltun. No ei toi oo mitään, meidän äiti toi Turkista herpeksen. Ville! Mikä semmonen helppes on? En mä tiedä, kai se on jotain tosi tärkeetä, kun niille tuli heti riitaa siitä, että kummalle se tuli eka.
Ja mikähän vaivaa? Peräaukkoa kutittaa. Vai niin? Onko perheessä kissaa? No ei. Enkä mä antais se mun persettä raapia. En tarkoittanut sitä, vaan että kissat levittää kihomatoja. Ne tulee yöllä sinne peräaukon kohdalle ja aiheuttaa kutinaa. No jo on. Mistä ne kihomadot tietää, että milloin on päivä ja milloin yö, jos ne lähtee vain yöllä liikkeelle? Tarkoitan vaan, että kun siitä paikastakin sanotaan, että ei sinne päiväkään paista. Niin, tuo on kyllä hyvä kysymys. Luonto on ehkä opettanut niille päivärytmin. Tai ottaneet vanhemmilta kihomadoltaan mallia. Se on epätodennäköistä. Kihomadot ovat sokeita kuin lepakot. Minä annan tästä nyt kuitenkin teille matokuurin. Tässä on ruutta. Pistätte sinne peräaukon kohdalle latiinin joka ilta. Ja sitten saatte tästä vielä tällaiset antiseptiset patakintaat. Ei kutise eikä kirvele. Kuulostaa tehokkaalta. Ruutan voitte pitää. Sairausvakuutus korvaa sen. Mutta kintaat on palautettava ennen joulua. Kiitos. Pitääkö nämä pestä? Käytön jälkeen pistätte kiukaalle ja heitätte löylyä perään. Okei. Aloja! Onko pahassa paikassa? Ei, en oo. Sattaako siellä? Ei kun mä olen suihkussa. Suihkussa? Miksi sinä siellä vastasit? Eikö se mene rikki se puhelin? Ei, tää toimii 50 metriä asti veden alla. Kuka sitä nyt sukeltaessa soittaa? Kato, connecting people. Helppo kommunikoida eikä haittaa vaikka menit tettä korvaan. Kuulinkohan mä nyt ihan oikein? Kohta näillä puhelimilla voi varmaan ajaa parrankin. Mies, älä istu tyhjän panttina. Käytä aikasi johonkin hyödylliseen. Pane putti kuntoon. Näin jää enemmän aikaa perheellesi. Täällä Salpausselällä on monelta jo mennyt sukset ristiin. Norjan Öttesseen on niitä ainoita, jotka ovat yhä tolpillaan. Kysytään Gyrmydin mietteitä. Hurdant var det i kampen idag? Ja, jag kan veta, jag gör och har det tyvärr. Venäläisistä oli harmia. Olivat juoneet kaiken mustikkasopan jo 30 tankkauspaikalla. Hur var det möjligt? Ja, det tycker lite smulaknulla och där rökt i magen och det sakta dömte vamse. Valmennusjohto pitänyt venäläisiä nälässä. Olivat vieneet koko aamiaispöydän tuliaisiksi Habarovskiin. Habarovski, joo. Kuinka kommentoisit omaa suoritustasi? Hur var det? Ja, igår jag spiste lilla gratis i Stavanger hotell och Villa Magen och helvete politi och allt. Kesken hiihdon Gyrmyn huomasi, että hänen toinen sauvansa oli puolta lyhyempi kuin toinen ja toinen vastaavasti puolta pidempi. Gyrmyn päätti kumminkin jatkaa hiihtoa purren hammastaan yhteen, kunnes sekin halkesi. Ja, mina tänder sakta kracka där och hittade i bräckestolen, men det är också keraga då i bolten där och många turister och vissa där och ja, det är Helsingin Virtsor. Ja, det är banker som man kan. Gyrmyn epäilee... Ja, det lille by. Gyrmyn epäilee itävaltalaisten sabotaasia. Ovat harmissaan, kun norjalaiset antoivat 0 pistettä heidän edelliselle Euroviisukappaleelleen.
Lilla knalle numbeha skugahadeli. Tylsä rallatus kerta kaikkiaan. Mutta nyt päästämme Gudmundin doping-testiin ja me innolla odottamaan testituloksia. Joo, tuossa jatkakoon nuo pisaa lilla burken on minä mamma papa. Kävitkös pitkäripasessa? En käynyt. Ajattelin iltapäivällä käydä. Jaa. Mitäs menet tosta? Kampi viina. Campina, tiri Campina, tiri Campina, tiri Campina, tiri Campina, tiri Mikä meteli? Natunen ja Wikström. Oletteko te humalassa keskellä päivää? Ei olla, herra mestari. No mikä se sitten niin laulattaa? Alkoholi, herramestari. Alkoholi. Campina, tiri Campina, tiri Campina, tiri Campina. Halo? Onko pahas paikassa? En ollenkaan. Miksi sun ääni on niin omituinen? No kun mulla on nauloja suussa. Suussa, yleensä sulla on naula päässä. Mikä siellä paukkuu? No kun mä naulaan samaa tätä Edelfeltin maisemataulua seinälle. Juu, kato. Tää. Ja mikäs vaivaa? Puhe on epäselvää. Anteeksi, kuinka? Puhe on epäselvää. No onpa teidän puhe epäselvää. Sanokaapa 2 pulloa Lieflaumlichia. Kiitos. Pari liviskits. Ja vielä kerran. Pari liviskits. Joo. Entäpä gin tonic? Kinitonikki. Ja vielä kerran. Kinitonikki. Joo. No niin, ja sitten avataanpa suu. Sanokaapa, saisinko sixpackin 3 vartin koskenkorvaa? 6 perhekossua. Ja vielä kerran. Ja tois 6 perhekossua. Joo. No niin. Tämä on klassinen Jakkerin syndrooma. Teillä kieli sammaltaa tekemisen puutteesta. Tässä on resepti. Menette lähimpään K-rautaan ja ostatte peltipesua 50 litraa. Ja purskutatte sitä joka aterian yhteydessä. Jos sammalteminen jatkuu, niin uusitte kuurin, mutta ette niele lääkettä. Entäs toi Kelan osuus? Niin mikä oli? Kelan osuus. Kelan osuus vähennetään suoraan siellä K-raudan kassalla, mikäli maksatte plussakortilla. Kiitos vaan. Ja näkemiin.